Mä kerron ensin taustaa sille, että miten me päästiin tähän tupakoimattomana leikkauksen toimintamalliin malliin ja sen tekemisiä lähinnä käytäntöä siitä, että miten se tapahtui meidän sairaanhoitopiirissä. Tässä onkin nyt sitten tekniikkaa paljon, niin kuin meidän kliinisessä työssäkin kohta. Sidonnaisuudet näkyy tässä joitakin luentoja ja koulutusmatkoja teollisuuden tuella. No, me ollaan oltu kanssa Savuton sairaala vuodesta 2005 lähtien ja me ollaan oltu välillä hopeatasolla, mutta nyt mä huomasin, että nyt me ollaan tipahdettu pronssitasolle. Ehkä meillä oli vähän erilainen järjestelmä siinä, että miten se arviointi tehtiin ja oltiin aika tiukkojakin ja kysymykset oli erilaisia, mutta tuossa kuvissa näkyy, että todellakin työsarkaa riittää, että yli 10 vuotta on sitä työtä tehty ja koko ajan tehdään, mutta tuntuu, että ei se työ ikinä lopu. Eli meillä on nämä ulkoalueiden tupakointi on se ongelma ja se on edelleenkin ongelma, että tuo etuovi saatiin pois päiväjärjestyksestä, kun tuli tämä iso remontti ja etuovi häipyy kokonaan, eli se vaihtoi paikkaa ja sinne tuli sitten tämä kaunis uusi tupakointipaikka tuolla miellyttävässä ympäristössä. Kyllä sielläkin joku tupakoitsija on, mutta tosiaan niin työtä riittää. Mutta tähän liittyen niin meillä on ollut terveyden edistämistyötä 2000-luvulta lähtien ja oli kärkihankkeenakin välillä tämä terveyden edistäminen ja siihen liittyen sitten myös tämä savuttomuustyö. Ja perustettiin se asiantuntijaryhmä, jonka alaryhmä sitten rupesi miettimään tätä tupakoimattomana leikkaukseen mallia. Alkuunhan se oli savuton leikkaus nimellä, mutta nyt sitten on sovittu valtakunnallisesti, että on tämä pidempi ja vaikeampi nimi, mutta lyhennelmä on sitten se tuplei, mitä on nyt käytetty. Ja tämän perustahan on tämä jatkuvasti lisääntynyt tieto siitä, kuinka paljon enemmän komplikaatioita on potilailla, jotka tupakoivat näissä leikkauksissa. Et siitä on 2000-luvulta lähtien niin kuin lisääntyvästi tietoa ja koko ajan tulee lisää, että sekä nämä perioperatiiviset että postoperatiiviset komplikaatiot on huomattavasti suuremmat. Ja sitten toisaalta on tutkittua tietoa siitä, että kun on tämmöinen tavoite, että olla tupakoimatta leikkaukseen tullessa, niin se on hyvä keino motivoida tupakoimattomuuteen, eli se saattaa kaksinkertaistaa sen lopettamisen. Ja sitten meillä on myös pitkäaikaistietoa siitä, että jos on onnistunut lopettamaan siihen leikkaukseen mennessä, niin se ennustaa myös pitkäaikaistupakoimattomuutta, eli vuoden kuluttua. Tässä on tämä yksi tutkimus, että vuoden kuluttua 36% oli polttamatta, jotka onnistui siihen leikkaukseen. Ei, kun vuoden kuluttua oli valtaosa, eli 90% pystyi olemaan vuoden kuluttua polttamatta, jotka onnistui lopettamaan ennen leikkausta. Tämä on mielestäni erittäin merkittävä tulos ja tärkeä tieto siinä, kun me motivoidaan potilaita siihen lopettamiseen. Ja tosiaan valtakunnallisesti näitä malleja on nyt monessa sairaalassa ja ollaan varmaan joka puolella niitä nyt tehdään. Ja tiedetään, tämä on Ulla Karhunen Enkelo, meidän plastikkakirurgi, joka on tässä ryhmässä, niin hän on kerännyt tätä taustatietoa. Tämä on hänen diansa. Maailmalla niin noin 20% kirurgisista potilaista tupakoi ja varmaan Suomessa tämä kanssa pitää paikkansa ja myös tämmöinen havainto, että he on vähän nuorempia, kun he tulee leikkaukseen, kuin tupakoinnin lopettaneet tai tupakoimattomat. Eli heille tulee tarve erilaisiin leikkauksiin aikaisemmin kuin tupakoimattomilla. Ja varmaan tämä nyt liittyy siihen, että tupakoivat muutenkin vanhenee nopeammin, eli elimistö kuluu ja tulee ongelmia. Ja komplikaatioriski on sitten noin kaksinkertainen verrattuna tupakoimattomiin. Mä laitan tämän kanssa Ulla Karhusen Enkelin kuvia ja tätä tietoa. Eli nämä on merkittäviä nämä komplikaatiot ja ne on usein sitten sellaisia, joihin tarvitaan plastikkakirurgista apua ja ne on
ne on kalliita ja potilaan sairaalahoito pitkittyy huomattavasti. Haavat paranee huonommin, että tulee erilaisia infektio-ongelmia ja haavat aukeaa, tulee tyriä, proteesi-infektioita. Että ne on ne merkittävät haitat ja tiedetään, että keuhkokomplikaatioita on runsaasti tupakoivilla, niin jopa 40% enemmän kuin tupakoimattomilla erilaisia infektioita ja keuhkokuumeita ja tehohoidon tarvetta. Että tämä on niin kuin se tieteellinen tausta sille, että miksi kannattaa olla tupakoimatta ennen leikkausta. Ja myös tiedetään sitten, että tämä aika haarukka ennen leikkausta, että mikä olisi se hyvä aika olla ilman tupakkaa. Ja 8 viikkoa, jos pystyy olemaan polttamatta ennen leikkausta, niin silloin päästään keuhkokomplikaatioissa jo tupakoimattomien tasolle. Minun pitää näyttää täältä. Eli keskimäärin keuhkokomplikaatiot menee tupakoimattomien tasolle ja tuossa 4 viikon kohdalla ennen leikkausta, jos siinä kohtaa lopettaa, niin 77%, tai siinä on 30%, vajaa 30% niin kuin pudonnut jo se riski siinä kohtaa, mutta ei olla vielä sitten ihan nollassa, mutta taas haavakomplikaatiot on jo samalla tasolla tai niiden riski on vähentynyt samalle tasolle kuin tupakoimattomilla, että 4 viikkoakin on ihan hyvä tavoite. Ja me tiedetään se, että lyhytkin tupakoimattomuusaika vähentää niitä komplikaatioita, että aina kannattaa lopettaa, vaikka olisi lyhyempikin aikaa. Että noin 19% ne komplikaatiot vähenee viikossa, kun mennään kohti leikkausta. Et nythän on semmoinen myytti anestesialääkäreillä vielä osalla, että jos ennen leikkausta lopettaa, niin sitten se potilas tukehtuu räkään siellä leikkaussalissa, mutta siihen ei ole mitään tutkittua näyttöä, että näin tapahtuisi. Eli kyllä se tieto viittaisi siihen, että aina kannattaa lopettaa. Mut tietenkin elektiivisiin leikkauksiin koskee tämä, että pystytään se asia ennakoimaan, että nämä päivystysleikkaukset on sitten asia erikseen. Mä näytän vähän tarkemmin tämän mallin, että tässä on nyt yleiskuva siitä meidän mallista, joka löytyy meidän internetsivuiltakin nyt. Eli meidän työryhmä rupesi miettimään tätä mallia ja meillä oli siinä työryhmässä kirurgi ja kirurgisia sairaanhoitajia ja sitten keuhkolääkäri. Ja me tehtiin ensin kirurgisiin yksikköihin tämmöinen alustava kysely, mitä on tällä hetkellä, mitä tehdään tupakoinnin suhteen ja osassa yksiköissähän oli tupakoitsijan tunnistus tehtiin ja saatettiin joku leikkauskin perua, jos tupakoi, eli plastiikkakirurgian yksikkö on ollut tietenkin etunenässä jo ennen tätä mallia. Ja sitten me tehtiin tämä malli ja sitten sen jälkeen vielä pantiin lausuntokierrokselle kirurgisiin yksiköihin ja saatiin kommentteja ja palautetta ja myös kriittistä palautetta tästä mallista. Ja tämän mallin idea on se, että meillä on niin kuin se terveyskeskus. Ja unohdin sanoa, anteeksi, Valkeakoski. Meillä on siis terveyskeskuksen edustajat ollut tietenkin tässä ryhmässä mukana, että meillä oli 2 terveyskeskusta, Sastamala ja Valkeakoski, mukana tätä mallia miettimässä ja myös sitten pilotoimassa. Meillä on täältä Valkeakoskelta vierotushoitaja paikalla, niin on oloa, että unohtaa mainita. Ja tässä on ensin tämä terveyskeskuksen osuus ja mallin idea on se, että jokainen yksikkö voi tämän vielä räätälöidä oman näköisekseen, että me ollaan kirjattu tähän semmoiset tavoitteet, mitä voisi asettaa, mutta yksilöllisesti sitten vielä joka yksikkö sekä terveyskeskuksessa että leikkausyksiköissä miettii niin kuin omaan toimintaan soveltuen. Mutta silloin kun lääkäri tekee tämän lähetteen leikkausarviota varten, niin siinä pitäisi ne tupakointitiedot kartoittaa, eli tupakoitsija pitäisi tunnistaa ja olla tämä kannustava ote ja ohjaus ja sitten interventio jo siellä terveyskeskuksessa.
Ja tärkeää oli se, että lähetteeseen olisi kirjattu nämä tiedot, ja tämä kirjaaminen on aina yksi vaikea asia sekä sairaalassa että terveyskeskuksessa, että vaikka puhutaan ja ohjataan, niin sitten se kirjaaminen saattaa jäädä, mutta tähän me pyritään. Että se olisi tiedossa sitten siellä sairaalan päässä, että onko tupakoitsija ja mitä on jo tehty. Ja sitten siellä terveyskeskuksessa olisi mahdollisimman matala kynnys siihen, että tupakoitsija pääsee vierotushoitoon. Ja näissä pilottiterveyskeskuksissa on vierotusryhmät nyt perustettu ja on koulutetut hoitajat. Ja he on nyt kertonut, että vierotettavia on tullut koko ajan lisää. Että se toiminta on niin kuin laajasti aktivoitunut terveyskeskuksissa. Toki siellä käy kaikkia vierotettavia, että jo tämän ansiosta niin kuin tämä vierotushoito ylipäätään on systematisoitunut ja aktivoitunut näissä terveyskeskuksissa, mikä on erittäin hyvä asia. Ja sitten, että hoitaja saattaa jopa kutsua sen potilaan, kun hän saa tiedon ja nimeen, niin hän kutsuu, että on se matala kynnys. Ja sitten sairaalassa niin on kirjattu näitä eri tilanteita, joissa se tupakoitsija pitäisi tunnistaa ja antaa sitä mini-interventiota ja potilasohjetta ja ohjata jatkohoitoon, jos vielä ei ole interventiota tehty. Että nämä tilanteet sit vaihtelevat kirurgisista yksiköistä riippuen, että lähetteen lukijan pitäisi sitä lähetettä arvioida, että onko ne tupakointitiedot siellä vai ei. Ja me ollaan tähän kirjattu sekin, että lähetteen periaatteessa voisi palauttaa, jos tupakointitiedot puuttuu ja pyytää sitä lisää tietoa, mutta tiedän, että tätä ei varmaankaan juurikaan tehdä ja tästä tuli kritiikkiä, että se lähetteen lukija ehdi tämmöistä tehdä ja näin varmasti on, mutta me haluttiin kuitenkin tämä kirjata sinne, että annetaan se mahdollisuus, koska sähköisissä lähetteissä on mahdollista pyytää lisätietoja, että vaikka lähetettä ei palauttaisikaan, niin on mahdollista pyytää kuitenkin lisätietoja sitten vielä ja tavallaan viestiä sitä, että interventio sitten jos tupakoi. Ja sitten ensikäynnillä samalla lailla tunnistetaan tupakoitsija ja annetaan alkuohjetta sekä lääkärin että hoitajan vastaanotolla. Ja sitten me ollaan laadittu potilasohje, joka annetaan potilaalle, että minkä takia ennen leikkausta se tupakoinnin lopettaminen olisi tärkeää. Sitten kun kutsukirjeleikkaukseen lähetetään, niin siellä menisi mukana sitten ohjetta potilaalle. No sitten voi olla vielä esikäyntiä ja anestesia esikäyntiä vaihdellen. No sitten meillä on kirjattu tänne, että mitä leikkauspäivän aamuna tehdään. No kirurgit antoi palautetta, että kirurgi ei näe potilasta hereillä leikkauspäivän aamuna enää. Ja näin varmasti useimmissa tapauksissa on, että nythän on menty tähän lyhyempään ja lyhyempään kirurgiaan. Potilas saattaa tulla suoraan sinne heräämöön kotoa ja ruvetaan hommiin, mutta onhan lähete arvioitu ja se leikkaus indikaatio arvioitu aiemmin. Ja sitten myös ohjeistettu se, että mitä osastohoidon aikana tulisi tehdä. Ja meillä on sitten oman sairaanhoitopiirin vierotusmalli, semmoinen rautalankamalli tehty, etenkin nikotiinikorvaushoito on sinne kanssa kirjattu. Mua kiinnostaa tämä psykiatrian yksikön malli, että onko meillä samanlaiset nikotiinikorvausohjeet vai ei. Kun henkilökunta halusi ihan semmoista rautalankamallia, että vaikka on käypähoitosuositus olemassa, niin silti tarvittiin semmoista selkeää ohjetta, että jos ei ole koskaan vierottanut, niin sitten pääsee ainakin alkuun. Ja sitten meillä on potilasohje, joka on siellä internetissä ja intranetissä. Ja tässä näihin ulkoasuihin me ollaan nyt saatu apua Pfizerilta, että on sillä lailla tehty yhteistyötä, että on vielä tätä ulkoasua ainakin tämmöisiin printattaviin muotoihin, niin yksi toimialue ihan haluskin, että potilasohje varsinkin saisi olla hiukan raflaavampi kuin se sairaanhoitopiirin perusmalli, että siinä erottuisi tietyt asiat. Mä seison tässä varmaan ihan edessäkin. Että tässä on yritetty semmoisella positiivisella näkökannalla ottaa tämä asia esiin ja kerrottu tärkeimmät asiat, miksi lopettaminen on tärkeää ennen leikkausta ja mitä siitä on sitten hyötyä just tätä leikkausta, elektiivistä leikkausta ajatellen. Ja sitten on haluttu hiukan vielä korostaa näitä riskejä, että mitä seuraamuksia sitten voi olla.
Ja myös kuitenkin tämmöistä kannustusta, että jos nyt lopetat, niin sitten se voisi tuoda pitkäaikaistakin hyvää, eli tämä pysyvä tupakoimattomuus voisi olla siellä sitten palkintona. Sen lisäksi, että leikkauksesta pääsee nopeammin pois ja vähemmin komplikaatioin. Ja meillä on täällä sitten vielä ihan käytännön ohjeita, että mitä potilas itse voi tehdä, jos ei ole vielä sitten päässyt vierotushoitajalle, niin mitä voi itse tehdä ja mistä saa sitä apua ja lääkkeistäkin, sekä nikotiinikorvaushoidosta että muista lääkkeistä lyhyet ohjeet. Ja sitten tosiaan nämä terveyskeskukset on tehnyt omat hoitopolut, eli sen oman yksikön hoitopolut. Nämähän on tärkeitä, että kaikki yksiköt niin kuin tietää, kuka tekee ja mitä tekee ja mihin ohjaan potilaan, kun mulla nyt on tässä tuli ilmi, että hän tupakoi, että mihin mä hänet ohjaan, että kun ei tietenkään sillä yhdellä lyhyellä vastaanottoajalla voi kaikkia tehdä. Että on toimiva hoitopolku ja se on sovittu yhteisesti siellä yksikössä. Että mun mielestä tämä Valkeakosken malli on siitä hyvä esimerkki, ja siellä on pidetty koulutukset myös. Tämähän ei riitä, että meillä on tämä malli paperilla, vaan tämä jalkautus on tässä melkein sit se suurin työ. Ja johdon hyväksyntähän pitää olla, ja alun pitäen johdolta oli tullut sitä aloitetta, että tämmöinen malli tarvitaan sairaanhoitopiiriin. Ja ohjausryhmä on tämän hyväksynyt ja sairaanhoitopiirin johto on hyväksynyt. Ja sitten me ollaan tiedotettu tätä eri tavoin sähköpostitse ihan kirurgian yksiköiden johdolle ja pidetty paljon koulutuksia yhteismiitingeissä ja sitten ihan osastotunneilla ja klinikkamiitingeissä. Ja jossain kirurgisten yksiköiden johtoryhmissäkin ollaan käyty, että he on halunnut vielä erikseen ja ovat luoneet niin kuin oman pikkuryhmänsä tai oman toimintatapansa, kun ne kirurgiset toimintatavat ja potilaan polut vaihtelee kovasti. Aluesairaalassa on käyty ja terveyskeskusten koulutus on aloitettu. Ja sitten on lehdistötiedote oli viime keväänä ja se sai ihan mukavasti huomiota. Ylen nettisivuillakin näkyy tämä asia. Ja sitten tosiaan sinne internettiin on viety tämä ohje. Ja nyt on työn alla apteekkiyhteistyö, sehän on tärkeä yhteistyökumppani. Ja sitten tiedotetta vielä laajemmin terveyskeskuksiin ja sitten työterveysyksiköihin. Ja tämä työterveyshuoltohan on laaja kapitteli myös ja on kunnallisia ja yksityisiä toimijoita, että on vaikea saada tämä verkosto hallintaan ja toimijat muuttuu, mutta me yritetään ainakin näihin suurimpiin päästä tiedottamaan ja sitten tarvittaessa kouluttamaan. Ja se yhteistyö ylipäätään erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon välillä ja toisinpäin on hirveän tärkeää, jotta tämä toimii. Tarvitaan säännöllistä jatkuvaa koulutusta, koska toimijat ja työntekijät vaihtuu koko ajan. Että välillä saattaa sitten repsahtaa homma, jos ei ole tekijöitä. Ja sitten, että me halutaan tämä tupakkavierotus laajemmin niin osaksi näitä hoitoketjuja. Ja meiltähän edelleen puuttuu sen tupakoitsijan hoitoketju, että sehän tässä tarvitsisi tehdä sitten. Ja tässä on vaan loppukevennys. Tämä oli meidän 2000-luvun alun lääninhallituksen yhteistyöprojekti kahden koulun kanssa. Ja siellä nuoriso teki tämmöisen tupakkaräpin, missä mun mielestä on ihan hyvin sanottu kaikki tärkein tupakoinnin vaaroista ja miksei kannata tupakointia aloittaa ollenkaan. Että tähän kun me päästään, niin sitten meiltäkin nämä seminaarit loppuu. Mutta kiitos.